Meidän hanke keskittyy asuinkiinteistöihin ja palvelukiinteistöihin ja näissä tehtäviin älykkäisiin vähähiilisiin toteutuksiin, jotka olisi sitten skaalattavissa niin, että päästään hiilineutraaliustavoitteisiin. Et kun ollaan selvitetty sitä, että millä on eniten merkitystä, mihin meidän pitäisi pureutua, on selvää, että siellä on ilmastoinnin kautta hukkuva energia, samaten ylipäänsä tilojen lämmitys, pattereilla ja näin edelleen, se on se merkittävin kuluerä. Ja sitä pystytään nyt sitten esimerkiksi uusilla digitaalisilla ratkaisuilla, joita me ollaan kokeiltu, niin sitä pystytään parantamaan. Esimerkiksi virtuaalivoimalaitoskokeilu, joita Helsingissä ovat testanneet. Meidän yksi tavoite oli tehdä kaupunkien alueista kansainvälisiä esimerkkialueita. Ja yksi erinomainen esimerkki tästä on Raksila Oulussa. Sillä alueella on iso jäähalli, yksi Suomen suurimmista uimahalleista ja muita isoja kiinteistöjä. Ja se alue on nyt menossa ikään kuin kehitykseen, eli siellä perusparannetaan näitä kiinteistöjä ja isoja urheiluhalleja. Ja siellä on tosi paljon energiaa, mitä siellä käytetään ja tulee isot päästöt. Yhdessä Sweco kanssa, joka valikoitu siihen tekemään suunnittelun, niin huomattiin, että itse asiassa tämmöisellä alueellisella energian kierrättämisellä, sillä että hyödynnetään uimahalli vettä lämmön varastointiin pienenä puskurina, koko tämä konsepti niin itse asiassa puolittaa päästöt ja on kannattavaa. Ja edelleen se alue kytkeytyy myös kaukolämpöön ja näin edelleen. Eli siinä on vähän niin kuin yhteys uutta ja olemassa olevaa. Päällimmäisenä nostaisin tämän energiatehokkuuskumppanuuden semmoisena onnistumisen esimerkkinä, jossa ollaan saatu niinku konkreettisesti asioita eteenpäin. Esimerkiksi tämä niinku 2,5 miljoonan euron investoinnit tullaan tekemään nyt 4 eri rakennukseen Helsingin kiinteistöihin. Sillä saadaan jo huomattavia säästöjä sitten päästöihin ja energiakulutusta vähennettyä. Esimerkiksi tämän liikuntamyllyyn tehdään nyt 1 miljoonan euron investoinnit ensi vuoden aikana. Sitten se tulee olemaan voimassa noin 8 vuotta tullaan sitten seuraamaan näitä päästövähenemiä, että tässä tulee niin ihan merkittäviä lukuja varmasti säästämään sitten tässä. Se on ollut tosi tärkeää, että me saadaan sitä tukea niiltä muilta kaupungeilta, joilla on jo kokemusta tämmöisestä kumppanuudesta. Niin se on ollut niin tässä tosi isossa roolissa tämä yhteistyö. Me ollaan pilotoitu tällaista elinkaariohjausmallia, ja se elinkaariohjausmalli kokoaa yhteen erilaisia energia-, ympäristö- ja vähähiilisyystavoitteita, joita sitten voidaan tuoda näihin rakennushankkeisiin, kun me uusia palvelurakennuksia rakennetaan, niin että ne olisi yhä niin kuin fiksumpia ne prosessit ja ne ottaisi huomioon enemmän näitä ympäristö- ja elinkaarinäkökulmia. Ja niiden elinkaaritavoitteiden lisäksi niin me on myös kokeiltu erinäköisiä hiilijalanjälkilaskentoja ja nyt on saatu terästettyä paljon sitä, että missä vaiheessa siinä rakennushankkeessa näitä hiilijalanjälkitarkasteluja tulisi tehdä. Me ollaan kehitetty korkean lämpötilan kausilämpövarasto, johon voidaan laittaa aurinko- ja tuulivoimaa silloin, kun sitä on ylimäärin saatavilla ja lämmittää hiekkaa sähköenergialla moneen sataan asteeseen ja sitten myöhemmin käyttää lämpöä joko yksittäisessä rakennuksessa tai kokonaisen kaupungin kaukolämpöverkossa. Energian päästöjä voidaan pudottaa parhaimmillaan noin 95% alaspäin, eli siirrytään pois polttoteknologioista, myös puun polttamisesta. Ja sitten käytetään tämmöisiä savupiivuttomia voimalaitoksia, kuten tuulivoimaa, aurinkovoimaa. Kuusaika-hankkeessa me laskettiin täällä Tampereella Hiedanrannassa, että jos tämän koko asuinalueen energiat tehdään tämmöisellä korkean lämpötilan kausilämpövarastolla, sekä vuosittainen lämpöenergia että sitten huipputehot, niin mitä se tarkoittaa, että mikä sen koko on, fyysinen koko ja sitten myöskin kustannus. Nyt sitten me näytetään tuolla meidän pilottilaitoksella, että tämä on luotettavaa tekniikkaa ja että se soveltuu tämmöiseen kaukolämmön tekemiseen. Me koettiin, että tämä oli todella hyödyllinen tämä kuusaika-hanke meille, että me myös opittiin tosi paljon lisää tästä meidän omasta tekniikasta sen aikana.